Eli tommonen kalustopäivitys, koskapa viimeisen vuoden aikana on tapahtunut melko paljon muutoksia tuossa kalustossa, kun on tullut tuo osakeyhtiön työt tähän. Niin. Tätä kuorma-autokalustoa on tullut vähän lisää. Tässä on 2550 500 heppanen V8 tupla turbo Mersu AM-tiehotovarustuksella. Koukkuvehkeellä 18 tonnin vakkivehket. Ja tässä on tällä hetkellä kyytissä projekti alla pikkusen tielaitoksen vesipytty sillanpesuhommia varten YMS-liivostuksia, jos tulee ja sen semmoista. Siinä pientä projektia olisi vielä. Ja sitten on tullut tommonen King Kongi. Tuossa talven aikaan tuli hankittua vähän näppärämpi liikkua tuolla tien päällä putsalemassa liikennemerkkiä muita talvella kuin tuolla mannella. Vaikka ei sekään kyllä hankala vähän yhtään ole. Manne on edelleen liikenteessä. Siihen on tullut viime kesän aikana hommattua koura ja pyörittäjä ja itsetekoiset kahmarit siinä. Sitten tuli tuommoinen tiehoitohommille tuommoinen New Holland boardiksi sanotta. Etunostolaitteella. No, Pertan sovite, niin sopi kaikki kauhat ja muut paikalle. Ja sitten tuossa on Vamaan tekemä polanetterä, johon on pantu yhdistetty tommonen karheen levittäjä. Ja tällä pystyy lanaushommia tekemään. Sitten edelleen on Samsungin Jeftanin lavetti. Linneri, siitä ei pikkukummassa luovuta kyllä. Sen verran hyvä rattori on edelleen. Ja tietysti 1180 pitäähän se etukormaa rattori talossa on. Mansikin tuutella. Sitten on tuo päätiehoitoauto R500 sisu. Maalattuna tuo osakeyhtiö nimellä. Tämän maalauksen on tehnyt tämä auto ennemmäinen omistaja. Koukkula Oy. Rovaniemeltä on tämä ennemmäinen omistaja. Tässä on AM-tiehotovarustus. AM-teho6, kiinteä alaterä. Sitten yhdeltä akselilta vettä ei ole rulli. Vetovarustus. Sitten on tuota vaihtoilla vähän rivilätä ja sitten on tuohon sisuun on tommonen SLPn kasetti. Automaattikasetti ja härvilät massalavalla, eli siinä se on kiskoton kasetti tämä. Niin pystyy ajamaan vaikka asfalttia sinne. Sitten on noita auroja aikamoinen liuta tossa. Siinä on 3 omaa ja 3 tielaitoksen auroa. Tuossa on vanha teho-aura 2900 jatkuvalla teleskooppisiivellä. Tuossa on rattori kautta pyöräkone-aura 3000 tonninen. Tuossa on manne-aura. Tuolla on puolonka-aura. Tuossa on purettuna 3100 AM-teho. Tuossa on sitten mitä minä käytän tuossa sisussa, niin
3700 TL tehoaura yhdistettynä tuohon AM-teho kääntölaitteeseen. Eli tämä kääntyy ja jatkuu tuo siipi yhteensä 5 metriä 40 senttiä on tuo siiven mitta jatkettuna. Ja työlevyettä 3 metriä 70 senttiä natiivisti. Sitten on vaihtolavaa, härvilätä ja muuta ylimääräistä tavaraa tuolla peltaa valtaamassa. Tuonne taaemmas tullaan konekenttä tuonne. Se on teon alla. Elikkä näillä vehkeillä lunta siirrellään ensi talvenakin. Ja tuolla on vielä näkyy tuo keltainen härvilä tuolla keskellä vallileikkuri. Rottorin perään tai eteen, siinä on kummatkin nostolaitesovitteet. Nostolaitesovitteet ja etukuormaus. Niin, ja lampaita on tullut lisää. Onhan vähän. Ei tietysti. Aina on vähän, vaikka kuinka paljon olisi ruokaa. Ja. Sisu. Tämmönen härvilä. Tämmöstä pientä kalustopäivitystä. Se Fast Track lähti maailmalle ja 65-90 Viatti lähti maailmalle. Että niitä meillä ei enää kalustossa oo. Että näillä mennään sitten mitä on. Ja tehdään mitä pystytään ja tehdään sitä mitä ei pystytä.